Opiskelutulkkaus. Hae oikeutta. Näin haet vammaisten henkilöiden opiskelutulkkausta. Kela järjestää tulkkausta peruskoulun jälkeiseen opiskeluun. Voit hakea opiskelutulkkausta, jos sinulle on myönnetty oikeus vammaisten henkilöiden tulkkauspalveluun. Hae opiskelutulkkausta koko opintojen ajalle. täytä lomake vammaisen henkilön opiskelutulkkaus TU2 joka on pdf-muodossa liitä hakemukseesi todistus siitä että sinut on hyväksytty oppilaitokseen kopio todistuksesta riittää lähetä hakemus verkossa tallenna hakemus ja liitteet tietokoneellesi pdf-tiedostoina kirjaudu asiointipalveluun sivulla www.kela.fi kautta asiointi. Valitse viestin aiheeksi vammaisten tulkkauspalvelu ja liitä hakemus ja liitteet viestiin. Voit myös lähettää hakemuksen ja liitteet postitse osoitteeseen Kela, postilokero 10, 00056 Kela. Kun sinulle on myönnetty oikeus opiskelutulkkaukseen, tilaa opiskelutulkki. Jos opintosi viivästyvät. Jos opintosi viivästyvät, sinun pitää hakea oikeutta opiskelutulkkaukseen uudelleen. Hae oikeutta lomakkeella vammaisen henkilön opiskelutulkkaus TU2, joka on PDF-muodossa. Liitä hakemuksen oppilaitoksen todistus opintojen jatkumisesta. Ilmoita muutoksista viipymättä. Ilmoita viipymättä opiskeluusi liittyvistä muutoksista vammaisten tulkkauspalvelukeskukseen ja opiskelutulkillesi. Ilmoita esimerkiksi, jos keskeytät opiskelusi, lopetat opiskelusi, valmistut ennakoitua aikaisemmin – Opiskelutulkkausksen tarpeesi vähenee tai loppuu kokonaan. Vaihdat oppilaitosta. Vaihdat opintolinjaasi. Tai käyttämäsi tulkkausmenetelmä. Tai kieli muuttuu. Kela tarkistaa, miten muutos vaikuttaa sinulle myönnettyyn opiskelutulkkauspäätökseen. Sinua voidaan pyytää täyttämään hakemus uudelleen.